Morjesta vaan kaikille ja hei, Claudia Tifa, kiva nähdä teitäkin taas. Joo, te olette ottanut tässä nyt kuumeisesti, että milloin te pääsette romanttisesti tappelemaan taisteluareenalle, mutta mun piti käydä töissä ja silleen, mutta mulla alkoi nyt kesäloma. Ja suunnitelmia on. Mulla on nyt tässä pari päivää aikaa kuvata teille vähän videoita, mutta sitten mulle tulee kaveria kylään muutamaksi päiväksi, sitten mä lähden Heinolaa tekemään vähän remontteja, sitten on muiden kavereiden kanssa vähän tapaamisia sun muita. Niin koitetaan saada vähän plakkari, vähän Final Fantasy, ja totta kai sen jälkeen Alan Wake. Myöskin vielä yksi siisti kuuluminen, mistä sanon nyt kun muistan. Lokakuussa Helsingissä on Neobliviskariksen keikka, ja meitsi on menossa sinne. Se on bändi, mitä mä oon vasta nyt viime aikoina kuunnellut, mut juman kautta miten timanttista settiä. Ihan oikeesti. Mutta ei sitä nyt se enempää, lähdetään tappelemaan. Mä vaihoin materioita pikkasen päikseen, Tifalla on nyt hiili mukana, ja mä vaihoin sille myöskin ton Steadfast-blogin päälle. Mutta meillä pitäisi olla kaikki elementtispellit nyt toisillamme. Claudilla on Fire ja Aero. Tifalla on Blizzard ja Thunder. Tifa pystyy tekemään Protectin, Cloud pystyy tekemään Deprotectin ja Sleepin. Tifa voi hiilaa. Mä veikkaan, että me selvitään näillä. Meidän synergyskillit on nyt, että Cloudilla on se Mega Smash. Ja sit sillä on toi semmonen Dodge Counter juttu. Tifa pystyy counteraamaan projektilleen ja sitten hyppäämään vaan vihollisen kimppuun pitkälle. Totta kai! Milla vaan! The Zoobies! Aha, two person bouts. No, ketähän me valitaan meidän partyy? En kyllä perhana tii. Let's go. Onkohan näitä mahdollista mennä isommalla porukalla sitten myöhemmin? Oho, enpä otakaa kahvia vielä. Battle alkaa jo. Alright, let's go! Aloitetaan vaikka tolla. Hetki, mitä peli pelatti? Nyt olisi ollut hyvä ihan counter. Hemmettinä tekee paljon damagea. Wow! Okei, tää nyt ei ollutkaan mikään tämmönen niinku hauskanpito juttu. Tässä pitäisi varmaan niinku ihan tehdä ajatellakin asioita. Jo tää Power Cleave ei oo tässä nyt juttu. Me ei haluta käyttää sitä. Claudio on melkein dead. Claudio on dead. No se meni just niinku piti. Noni. Omnistrikeilla ihan noihin. Potkitaan näitä. Okei, nyt saman tien me halutaan... Hetken, reverse gale. Siinähän on tuulielementti. Noin. Ja nytte ihan aerora. Tohon velosivingi. Kato, se osuu useampaa nytte. Hyvä. Okei, millä nää on heikkoja? Jäälle. Dive keikataan toi. Oi, täällä on yksi velosivingi olemassa vielä. Ei oo enää, hyvä. Sitten, näinköhän tää Blizzardi ehtii osua noihin, kun Blizzardissa on se build-up. Se osuu johonkin siellä. Aero tonne. Se on nyt pressured. Noi, varmaan triple slashi toimis. Okei, ainakin se osu. Fokuset rasti. Ei hitto, ne pääsee läpi noista hyökkäyksistä. Wow. Tää peli alkaa pistää oikeesti kampoi. Mitäs seuraavaksi? Me saadaan osa meidän HP:stä ja MP:stä takas muistaksen. Joo, 50 ja 30. Oh my god. Okei, sähkö. Joo. Sähkö oli Tifalla. Kyllä. Exploiting its elemental weakness will pressure it. Ja nää tekee fyysistä damagea, eiks vaan? Oota, me nähtiin jostakin niitten hyökkäykset. Hold up. Fire, niillä on myös, okei, okay, no myöskin fire. Mutta ne tekee fyysistä myös. Mikä meinaa, että... Ootas. Me kästetään nyt te Deprotecti saman tien toiseen niistä. Noin. Ja sitten tohon toiseen. Sitten vaihdetaan Tifaa. Nyt pitäisi saada sitä sähköä sinne. Siitä pressure. Ilmasta dive-kikki. Ah, no ei ihan.
Hyvä. Staggerassa. Loistava. Cloud, tänne. Se toimikse? Se ei toiminut. Firebolt Blade? Siinä on sähköä mukaan. Se melkein teki jotain. Tossa ei kyllä oikein nähnyt hyvin mitä. Ei käytetä tuota Unbridledia tohon vielä. No niin, hyvä. Sitten tänne. Synergy ability. Ei ehkä vielä. Thunderi. Loistavaa. Se varmaan kohta kyllä tosta kellistyy. Se on pressuraantunut, mä vedän ton. Sitten Tifa kerää ATPtä. Cure. Ja näin, hyvin meni. Noni. Ja nyt äkkiä kiorataan vielä Cloudia, että me saadaan varmasti maksimi HP ensi kierrokseen. Ja olisiko nyt tämä sellainen tyylikäs loppu? Sehän riittää, eikö se? Yes! Just näin! Okei, no se oli vaan ensimmäinen. Mä haluun mennä kyllä noi kaikki. Tää jos joku pamauttaa ruosteet vittuun kertaheitolla. Sieltä seuraa Devil May Care Desperados. Nää on hyviä nää nimet kyllä. Bigger team, clear. Over a number of lawless free agents who redefine what it means to be an outlaw. Jotain banditti. Secrets of the... Hei, täältä saa myöskin Revardeena ihan näitä kirjoja. Okei, hyvä. Hei, pitäisköhän mun nyt jo miettiä sitä uudestaan. Esim, mä en oo sleepiä käyttänyt yhtään. Tietenkin esim noita robotteja vastaan sitä sleepiä. Ne tässä oli jopa immune sleepille, ne on robotteja, ne ei nuku. Pitää muistaa käyttää sitä nyt. Jos siellä on joku oikein vahva vihu niiden joukossa, niin sleepaa sen ja koettaa sitten hoitaa ne mut. Oho, vittu näitä on paljon. Hei, tää biisi. Tuttu juttu. All right, no niin. Pyyhkästään eka kaikkia vähän se. Okei. Okay. Nää on kaikki vaan bändittejä, joten mä kästän vaan Firagan niitten keskelle ja toivon parasta. Sehän toimi! Okei, toi oli jo hauskaa. Noi bänditithän tekee niitä, ne käyttää itemeitä, ne heittelee ansoja maahan sun muuta, niin... Oh-oh. Hetkinen, sä et oo liian tutun näköi. White Moose. Okei, kai me ollaan oltu näitä vasta. Eiku Number Defeated, joo, 2. Mä muistin, että se oli eri värinen silloin, kun me tavattiin se. Joo, tää oli tää, että niitä sai piestä kaikilla elementeillä. Mutta ne myöskin sitten saa resistanssin siihen. Ja ne sitä kautta myöskin pääsee sitten hyökkäämään voimakkaasti. Mutta se ei oo immuuni sleepille. Onko siinä joku pointti vetää siihen sitten sleepille? Mutta eikös vihollinen herää, jos sen sleepaa? Nyt pitäis vaan saada kerättyä tota SP:tä. Hei! Just näin! Nyt dotketti oikein. Nyt niinku vimosen päälle oikein. Physical defense. Ei. Mennä. Vedetäs vaan blitzara siihen näin. Ja katotaas nytten, onks tässä sleepistä joku idea. Siinä, anteeks mun puhelimessa on äänet päällä. Okei, jos sä sleepaat vihun, se ei herää saman tien. Mä muistan nytten vaan jonkun muun pelin, missä niin käy. Venä, ei kyllä se heräs. Kun sitä, kai niitä pitää lyödä vaan tarpeeksi lujaa, että se... No, pressuraa nyt! Näin! Unbridled strength. Sitten pamautetaan sitä. Mutta se pitäisi olla silti sitä magic damagea. Hei, onko se nyt absorbannut sen? Okei, ei vielä, sen stackeri poistu. Noin, nyt. Tifa, Tundara, Cloud. Hitto, sleepaa se uudestaan. Okei, katsotaan nyt. Jos me ei vedetä kovia iskuja siihen,
Okei, eli Charge Attack esimerkiksi kyllä herättää sen. Tosta Unlimited MP tekemällä tää. Plus se pelasti meidät tuolta hyökkäykseltä just. Ja nyt aletaan vaan paskomaan sitä. Pitäisikö kutsua vaan summonikin samalla paikalle? Joo, mikä ettei. Ifrit, get in here, my boy! Vaikka se nyt ei oo läheskään niin cool kuin Final Fantasy 16, mutta menkööt. On se silti noin badass sarvet. Crush! Okei. Okay. Oi, että hyvä. Pitäisikö vetää ihan täys power clip siihen? Waa! Ja Braveri! Ja Tifa finisha! No ei ihan finisha. Okei, ei se ollut... Ei se ollutkaan niinku saanut kaita resistanssia sillä yöllä. Mä nyt en ihan kattonut, mitä kaikkea tekstejä ton Moussin luokse tuli. Mutta onkohan se absorbaaminen joku ihan... Et sä näet, että siinä lukee absorbasi sen elementin. Me ei nyt annettu sille nimittäin paljon aikaa. Tossa sleepissähän voi olla yksinään sekin hyöty, että se korkeintaan pakottaa sen vihollisen niinku resettaamaan. Että se sille hetkeksi aikaa rauhoittuu. Ja sit se kuitenkin pitää vielä herätä siinä. Niin porukka ehtii keräämään ATB:tä niillä normiattäkeillä siinä. Joo. Toi vaikuttaa ihan toimivalta, jos mä olen nyt oikeassa. Level 39. Claim victory over those who will stop at nothing to prevent and eliminate interlopers. Level 39? Tää on aika hazardi. Mutta hei, yritetään nyt kuitenkin. Voi olla, että tässä joutuu ehkä vaihtaa materioitakin jossain vaiheessa. Nää on näitä hojon hyypiöitä. Voi veljet. Ups, ei hitto, muistin väärin, kenellä oli counterfire ja keillä ei. Okei, te. Ensin tehäs vaan tommonen buffi. Ja te olitte tulelle heikkoja. Vaikka te käytättekin tulta, hitto nää tekee damage. Ja tietenkin kun ne ampuu kaikki samaan aikaan, mun FPS:kin kuolee samalla. Okei, mä näen tän ongelma jo nyt. Nää tyypit tulee pieksään meitä, niin noin flamethrower-äijät saa tehdä kaikessa rauhassa mitä ne haluaa. Fire-impulssi ei paljon tehnyt. Okei, tää voi olla vaikeampi keissi. Mä nyt yritän vielä pari kertaa. Oi, tää ei oo hyvä. Tää on tosi paha. I can fix this. Au, au, I can't fix this! Jaa! Tai no... Hold up. Ei ehkä, oota nyt. Maybe? Älkää huutako! Ettekö te muista kuka mä oon? Mä johdin teidän sulkeisia silloin siellä! Ja me saatiin palkinto siitä! Senkin hyypiöt! Onneksi noitten rangesen tää on limited. Joo, mä teen tän näin. Joo, fuck this guys! Oh my god! Ei hemmetti. Mene pois! Noin. Okei, pelkkä normi firekin tappaa noin. Mikä sieltä levelas? Enervation. Yeah, get fucked! Ja. Okei, nyt Tifan pitää päästä hiilaan välittömästi. Hetkinen, toi on... Quetzalcoatl. Okei, heikko jäälle. Se ei oo immuuni sleepille. Guess what we're doing? We're talking you in! Sleep meta. Kunhan vaan nyt, you know...
ehtis kästää se. Ai saamari. Au, ei kovaa lyönti. Ah, hei Vena. Okei, joko toi kova lyönti jo herätti sen. Tai sitten, tai sitten normiettekitkin herättää, että siinä on vaan se tietty aika, milloinka ne... No, hyvä. Okei, nyt koska Tifalla on se Steadfast-blokki, se ei ota ihan niin paljon damage. Nyt mä laitan sille Deprotectin. Noin. Tifa, karkuun! Hiilaa itses. Toi oli vahinko. Misinput. Noni. Siitä. Jäädy. Hyvä. Yes. Hyvä. Pressure. Focus and thrust. Tifa. Oi jumalauta, se staggeräs. Unlimited MP. Ja arvatkaas mitä Tifa tekee nyt. No itse asiassa se hiilaa. Mä olisin halunnut vetää ehkä Blitzardin, mutta nyt vaan siis ultimate healit saman tien. Cloud, fuck him up! Ja uusi toisen Deprotecti, noin. Okei, Tifa, sä sun ultimate MPllä. Blitzaroisse. Ja koska Cloudbotilla on myöskin Steadfast-blokki, niin jos mä vaan pysyn poissa, että mä en ota Cloudista kiinni, niin toi, niin se osaa blokkia ja blokkia tot ketsäkotali. Hei, hetkinen, miksi se siellä on Deprotecti? Ah, Vena, sitäkö ei voi niinku uusia? Okei, se ei nuku kauan. Ei, mä taas tein. Okei, mä Fatfingeraan tuonne, että mä vahingossa kutsun Tifan paikalle. Okei, meillä on summoni. Hyvä. Vielä kerran Cloudi toi. Cloudilla on myöskin toi limit break. Anna palaa, tee se heti. Ja sitten... Okei, me tarvitaan ATPtä tuohon summoni. Ups, hitto! Titan, get in here! Hitto, kun meillä ei ole Shivaa nyt. Mä Final Fantasy 14 pääsin tappelemaan Titania vastaan vähän aikaa sitten. Se sen Titan-design on ihan absolute fucking wank. Se on siis aivan kamalan näköinen. Mä en ymmärrä, mitä vittu ne on niinku ajatellut, kun ne on niinku tehnyt sen. Okei, tää meidän pitää tehdä sitten vasta, kun staggeri on saatu. Tifan pitää päästä hiilaamaan. Kuten sanoin! Okei, meidän Infinite MP on jo kadonnut. Focus and thrust. Hyvä. Hei, se Deprotect! Unohin kokonaan, sori. Noni. Tifa, tuus limit breakkaa tää. Eikö osunut? Noni. Sitten. Ja nytte. Tää. Ei hemmetti, se kyllä kestää vielä niin älyttömän paljon. Hyvää damagea kyllä. Hemmetti. Vähän, tää menee vähän liian liikki. Nyt pitää päästä karkuun. Blokittu, hyvä. Summon ability. No, tee vaikka se. Ja Cloud. Nyt olisi ollut hemmetin hyvä olla joku tetsää Prey tai jotain. Sliippa se. Au. Hitto, kun me ei saada mitenkään nyt tuota MPtä takas. Shit. Miksi se Deprotecti pysyis sillä? Okei, hyvä. Titani, tee sille pahaa. Jos mä en tätä nyt pääse, niin mä vaihan vaan Shivaa.
ei todellakaan tehnyt tarpeeksi. Okei, mitä toi Electrify tarkalleen teki? Onko se... Tuleeko sitä vai alkaako se tekemään passiivista tota... Electrodiffusion. Ei, Venä, se elektrifaijaa itsensä sen jälkeen sitä tehdään Electrodiffusionin, joka laukaisee sen sähköisen ympärille. Elikkä... Pitää vaan varoa sitä. Noha, mulla on Ice Impulse täällä. No, pressuri on aina hyvä. No hei, tämähän käy. Joo, no niin, hei. Limit break. Pieksä sitä! Fuck him up! Fuck kisses! Bravery! Do it! Yes! easy fucking game! yes! Tämä tuntuu hyvältä. Woo! Okei, okay, yksi vielä. Level 40. Oh god. Okei, okay, nyt tota, meidän pitää saada hiili molemmille. Se on sanomattakin selvä. Ah, oh, hei, Skywheel Square pääsee nyt. No kuule... Ei me nyt vielä olla menossa sinne. Joo, no ei, kato, we're still itching to go. Joten katsotaas, tota, niin, hei, kun mä en ole koskaan kokeillut, mutta voidaanko me ottaa se Prey myöskin meille? Mä en koskaan ajatellutkaan sitä. Deprotekti on hyvä olla, joo, hyvä, kaikki näistä on hyvä olla. Steadfast Block, Fire totta kai. Vai pitäisikö nyt sittenkin, ei tää Sleepikin nyt, kun se antaa sen pienen välin, missä rauhassa kerätä ATP. Tosin sä silti käytät ATPtä, että sä kästäät sen, mutta se voi hyödyttää sitä, että se toinen hahmo pääsee keräämään se ATPn. Jos siellä ei olisi mitään, mikä lentää, niin mähän voin ottaa siis ton hiilauksen tältä. Ota, syys on keltainen. Se on tää niin, tää Prayer. Ja kun se on koko party. Joo, se vaan, eikö se vienyt vaan, eikö se kaksi ATPt? No mä otan tän nyt silti. Nyt vaan toivotan, että sitä Windia ei tarvi. Ellei mä sitten vaan vaihda Tifalta jotain pois. Venäsyt MP up matsku, ei se on nyt hyvä olla. HP up, joo, healingi. Toi Protecti jäi nyt äsken käyttämättä, mutta se voi tulla kyllä hyötyyn nytte. Mennään näillä. Sitten kun näkee, mitä ne viholliset on, niin sittenhän sitä voi aina hieno säätää. Mä nyt sitä Shivaan otan vielä, kun en mä tiedä, tota, tuleeko siellä mikään Shivalle heikko hirmu. Okay, a series of two-person bouts, blah blah blah, claim victory over phantasmic entities and the fell beasts with whom they roam. Tale of the Red Warrior. No siitä saa Redille kirjan saman tien. Oh boy. Okay, so far so good. Okay, nää on nopeita ja ne on jäälle. Ja... Ups, sorry. Ah, entäs toinen? Tossa. Tuli. Hyvä. Tää saattaa olla easy peasy. Saattaa. Ja nyt vaan tähän meidän niin, niin keskelle tätä koko massaa, kun vaan suinkin voi. Ei tainnut mennä ihan perille. Tää biisi on tosi hyvä.
Fire Impulse. Se on tää crawler, creepy crawlit on ne, millä oli se tuliheikkous. Nää oli, aivan, ei hitto, mähän nyt... Joo, anteeksi, mä taisin laittaa sen nyt ihan väärälle, sen väärää kohteeseen sen hyökkäyksen. Joo. Koska tää on tähän crawleri. Ai, oi saamari. Oo, nää lähti lentoon, hyvä. Triple slash. Oho, ne meni tosi korkealle. Okei, nyt katsotaan, jos mä saan äkkiä hommattua noin molemmat ATP:t. Niin, mä kästään tän. Hetkinen, mä vaan limit breakkaan tän hyypion tästä heti vaan pelastuksena. Ei! Noni, ja sitten break. Okei, okay, joo. Ihan ok HP-juttu, ja se on molemmille. Tosin nää tän tason viholliset kyllä imee meiltä hetkessä ton... ...muutenkin. Tifa, lyö sitä! Noin. Okei. Okay. Joo, pien slipappi, mutta it's fine. Siinä alussa varmaan voisi räjäyttää puolet noista, jos se menee se spelli vaan oikeaan paikkaan. Aa, tää on toi Mindflayeri! Okei, nytte mä sain jälkikäteen kuulla, että kun meillä oli se Mindflayer-tappelu silloin pelin niin kuin kauan aikaa sitten, ne kivet, mitä se summonaa, niitten taakse pitää mennä. Jos tää nyt tekee saman, niin koitetaan muistaa. Tää resistaa sleepiä, joo. Okei, no tää resistaa siis melkein kaikkia taianomaista. Joten nyt on ja tää muuten ei varmaan kyllä tee physical damageakaan. Joten just fuck him up. Tässä pitää vain muistaa tehdä näitä. Okei, okay, tuleeks nyt te... Aha. Joo, sillä ei ollut mitään elementti weaknessejä. Ei kato, hitto, se lähti just liikkeelle tossa. Paitsi, hei, jos tää kästäilee... Oh my god! Oh! Okei, okay, joo, kun se tekee tonni, on paras vaan lähtee. Tää oli paha. Ja mulla ei oo herätyspelliä, sehän muuten olisi pitänyt ottaa, että voi ressiä. Tosin tää olisi varmaan tehtävissä ilman, että kumpikaan kuolee. Joo, aina vaan, että nyt mä voin tehdä enää synergihyökkäykset, niin tässä menee sitten ikuisuus. Ai, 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 ai! It's no use! Ei hitto. Joo, ei se mitenkään interruptannut tota. Joo, tää on probleema. Okei, okay, nämä on mahdollista just blockkaa. Hyvä tietää. A cursed orb. No! Do not ponder the orb. Se voi vaan blokki. Jotenkin funny. Ai! Noi! Tifa vaan lyö ne nyrkeillä ilmasta. Kuin badass. Hetkinen. Eiks tää... Ootas nyt, meillä oli... Mikä meillä oli toi, joo, tää on tää evade, focus strike. Joo. Joo, ei ehtinyt. Joo, ei pystynyt vetää niinku tohon väliin. Au. Eldritch Horror! Oh, säikähdin kuolijaksi.
Okei, näihin tyyppeihin toimii niin hyvin noi ice-impulsit, fire-impulsit sun muuhun. Selvästi mä oon nyt oikeesti aliarvioinut ne. Niitä pitää käyttää siis osana hyökkäyskompoja. Ne vaan tuntuu oikeesti toimivan. Se taitaa jopa lukeekin niissä. Mutta nyt se jotenkin todisti itsensä. Noi sudet lähtee saman tien helvettiin. Tai ne vähintäänkin siis kaatuilee ympäriinsä. Oliko se ihan immuunisleipä? Ei se ole lesser resistanssi. Voi silti yrittää kästää se siellä. Oi, nyt oli hyvä. Karkuun! No, hyvä kun Tifa voi vaan alkaa lentämään. Se pääsee Cloudin kanssa kato tappelemaan, niin se on niin pilvilinnoissa. Nyt me voitais olla Cloudilla ehkä proaktiivisia ton hiilaamisen suhteen ja vaan niinku tehdä sitä sitten aikaisin. Esimerkiksi jos me nyt käytetään se Prey. Okei, Sinister Seizure, no. Noin, jos me nyt tehdään Prey, niin me ollaan taas ihan vaan maksimeissa. Joo, kato, näin. Ai, nyt se ei osunut. Cloudista tuli just main healer. Osu! Dotke! Juhu, näin just hyvä! Tämä abusaa! Synergihyökkäyksi. Ja nyt me näytetään sille vittu kuka määrää! Ja hei, Synergy Abilities, miten ois? Relentless Rush! Ja vielä pressure päälle, no nehim! Ja tätä Cloudille noi ATP:t. No ei venä, se on nyt niin hyvässä pressuressa, että otetaan me nyt yksi fokus ja trusti siihen. Ja sitten me overpoverataan sitä lisää. We're gonna fuck this guy up. Me tehdään takojakii tästä ja tarjollaan saatana, en mä tiedä, Saken kanssa vaikka. Unlimited MP:tkin vielä, ihan vaan koska me voidaan. Ja lisää staggeria vittu, kun ei yksi staggeri riitä. Ja limit break. Ja braveri. Get fucked, squid bitch. Siinä! Nyt voidaan lähteä maailman pyörään, vai mikä Sky-juttu siellä olikaan. Yes! We're back! Hetkinen, you completed all... Easy rank? Ah! Niin hetkinen, nää oli vasta easy. Aivan, joo, niinhän tuolla se ylhää lukee. Mä mietin, että se niinku... Jos ne on liian vaikeita, niin sä voit vaihtaa Iisille. Mut hei, me saatiin aika monta levua tästä. Se meni silti hyvin. Mä oon cool! Okei, eli tänne todennäköisesti voi tulla vaan myöhemmin sitten haastamaan lisää noita. Mikä ettei? Eli me saatiin noita kirjoja nytte. Niitähän ei pitänyt erikseen käyttää. Joo, kattokaa miten paljon! No haluuks me nyt välttämättä jo pumpata näitä saman tien vai? Hmm.
Joo. No hei, me ollaan pikkasen... Meillä on ihan pien masupipi tuolla selvästikin, niin istutaan tähän vielä hetkeksi. Mä otan lisää kahvia.